Kello taitaa olla 12, tuo on kyllä minuuttia vaille, mutta siitä huolimatta me aloitetaan kerrankin etuajassa. Ihana, kiitos Herralle tästä uudesta päivästä, ihanasta päivästä ja niistä ihanista asioista, mitä meille on varattuna tänään. Ja tervetuloa kaikki, jotka olitte eilen tai ette olleet eilen, olette lähtenyt ajoissa liikkeelle ja se on hyvä asia, koska me halutaan ottaa vastaan kaikki se, mitä Jumalalla on meille varattu. Hän odottaa meitä. Hän on ollut odottamassa meitä täällä. Ja hän odottaa, että me saadaan niin kuin oikein kääntää katseet sinne hänen puoleensa ja saadaan oikein suunnata se mieli häneen. Ja pyhän hengen avulla niin kuin avata sydämet hänelle vastaanottamaan sitä, mitä hän haluaa antaa, koska hän haluaa antaa meille hyviä asioita, mutta usein on vaan niin, että meillä on vähän silleen, että no ei hän nyt noin paljon ja minulleko nyt, mutta ei, kun nyt otetaan kaikki vastaan, mitä hän tänään haluaa meille jakaa. Ja hän voi tehdä jotain semmoista, mitä sun elämässä ei ole koskaan tapahtunut. Mitä koskaan tapahtunut, niin nyt voi tapahtua tänään. Tänään on se päivä. Ei panna mitään rajoja, koska hän on niin suuri, niin annetaan oikein niin kuin murtua ne kaikki semmoiset inhimilliset, luonnolliset rajat. Ja astutaan siihen yliluonnolliseen todellisuuteen ja annetaan sen henki-ihmisen nousta meissä ja olla oikein kuulolla. Tänään täällä puhuu Terhi alussa ja sitten Terhi Lehtinen ensimmäisenä ja täällä Andreas Forsberg ja hänen bändinsä johtaa ylistystä. Ja nyt me pyydetään oikein Herran siunausta tähän ja Herran läsnäolo. Kiitetään Herra siitä, että sä oot jo ollut täällä, kun me tultiin tänne. Kiitos siitä, että sä oot siunannut tämän viikonlopun. Herra, tämä on niin ihmeellistä, että sä oot sopivat ilmatkin meille. Ja sä vaan niin kuin näytät, Herra, miten sä haluat, että me tullaan sinun kasvoisi eteen. Että me tullaan sinun neuvotteluun. Että me tullaan sinun läsnäoloon, Herra. Tapaamaan sinua ja olemaan sun kanssa. Ja kiitetään Isä siitä, että nytkin sä olet täällä, sä katsot meitä, sä tunnet jokaisen, sä näet meidän sydämiin ja Herra, sä et kulje kenenkään ohi, vaan sinä tänään ravitset, sä annat sitä ruokaa ja juomaa, kaikkea sitä, mitä me tarvitaan ja varustat sun valtakuntasi työhön, sä varustat ja nostat meitä niille paikoille, mihin sä oot itse kutakin kutsunut, Herra. Kiitos siitä, että sulla on joka ainoalle meille tarkoitus ja kutsu. Ja tänään sä varustat meitä siihen. Tänään sä nostat meitä siihen. Me annetaan pyhänkin sulle taas oikein niin kuin vapaat kädet omasta puolestammekin. Herra, ei sinua kukaan voi rajoittaa, mutta me omasta puolesta annetaan sulle vapaat kädet. Et mekään ei laiteta rajoja, vaan sä saat toimia ja tehdä ihan mitä sinä tahdot. Koska Herra, sinä teet hyvää. Kiitos Herra, kiitos Isä Jeesuksen nimessä, aamen. No niin, ja nyt sitten ylistäjät voi aloittaa tässä viemään meitä sinne ylistykseen. Kun aloitettiin etuajassa, niin ylistäjät ei ollut ihan valmiita. Me ollaan niin tarkkoja, että ei. Plus minus nolla. Kyllä, mut hyvä. Okei, mutta aloitetaan. Ja kuten sä sanoit, Anneli, siinä alussa, niin on uusi päivä. Uusi päivä, meillä on uusi päivä. Ja me laulette, ensimmäinen laulun, uusi voima nousee, kun mä Herra odotan. Ja, uusi päivä ja uusi voima tähän päivään.
nousi, kun mä odotan, kun päivä odotan, Herra odotan. Uusi voima nousi, kun mä odotan, kun päivä odotan, Herra odotan. Uusi voima nousi, kun mä odotan, kun päivä odotan, Herra odotan. Uusi voima nousi, kun mä odotan, kun päivä odotan, Herra odotan. Sä oot mun Herra ainia, sä oot mun vapahtajani. Ikuinen Herra Jumala, ikuinen Jumala, et koskaan pääsy nähnyt milloinkaan. Sä oot mun puolustajani, oot kohduttajani, ja sä nostat meidän uuteen voimaan. Ikuinen Herra Jumala, ikuinen Jumala, et koskaan pääsy nähnyt milloinkaan. Sä oot mun puolustajani, oot kohduttajani, sä nostat meidän uuteen voimaan. Kyllä. Joo, uusi vaan. Meillä oli nyt toisena lauluna, oli yksi laulu, me et otetakaan sitä, mutta se menee joskus näin. Aika usein. Mutta siinä oli sanoma, se oli psalmista 125, että ne, jotka luottavat Herraan, ovat, they are up like Mount Zion, niin kuin. Joo. Että se, joo. Et se oli, se, tai siis se on se sanoma siinä. Että se tuli nyt. Mut jatketaan. Thank you.
Kiitän sua tästä hetkestä. Mä kiitän sua tästä päivästä, tästä lauantai-päivästä. Kiitos siitä, että me ollaan täällä. Kiitos, että me saadaan olla täällä, Herra. Ja mä kiitän sua tästä kokouksesta, tästä hetkestä juuri nyt, Herra. Herra, kiitos siitä, että sä oot kutsunut meidät kaikki tänne, Herra. Sä oot kutsunut meidät tänne kohtaamaan sinua, Herra. Sen takia sä oot kutsunut meidät. Mä kiitän sua siitä. Kiitos siitä, että sä oot täällä, Herra. Kiitos siitä, että sä haluat, sä odotat meitä kaiken aikaa, koko ajan, Herra. Niin sä odotat meitä. Sä odotat sitä, että me tullaan, Herra, sinun eteesi, Herra. Ja sä haluat kohdata meitä, Herra. Jeesus. Kun kohdata sut saa.
katseen kasvoihis, näen suuren armosi, etes nöyrtyässä, Herra. Jeesuksen nimessä, että sun Jumalan palvelus ei ole enää järjen tasolla, vaan se on
No niin, joo. Tuonne vähän silleen, että joo, no niin, justiin. Halleluja, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Joo, lämpimästi tervetuloa jokaiselle. Kiitän siitä, että olette erottanut aikanne Herralle. Tänä päivänä se on todella arvokasta. Mun nimi on Terhi Lehtinen ja saan olla tässä nyt puheenvuorossa ensimmäisenä tässä ihanassa armon päivässä, mikä meillä on. Kiitos siitä Annelille ja Pekalle ja kaikille tiimille, joka täällä tätä järjestää. Tänään me nostetaan hengen tasoa. Sitä kysyin Herralta, että mistä puhutaan, ja Herra sanoi, että on aika nostaa tasoa. Joten mä julistan nyt sulle, että sun mieli on täysin vangittu kuuliaiseksi Herralle. Että sun mieli on, nyt sieltä hajotetaan maahan järjen päätelmät. Sä voit aktivoida sun hengen, uuden mielen, vaikka rukoilemalla kielillä. Mutta on tärkeää, että sulla on hengen ja sydämen yhteys nyt isän kanssa. Niin, että kaikki se, mitä sä oot oppinut, kaikki se vanha siellä, miten sä oot käsittänyt asiat, niin sä oot valmis kyseenalaistamaan sen, että miten sä olet käsittänyt ne. Laita ne vähäksi aikaa sivuun. Kaikki semmoiset omat mielenjutut. Ja Jeesuksen nimessä me aktivoidaan sun henki, joka on yhtä Herran kanssa. Sun sydän, joka kuulee, mitä Jumala puhuu. Ja sä saat luvan, annat itsellesi luvan. Annat Jumalalle luvan nyt muuttaa sinua, koska Herran henki muuttaa sinua. Meillä on niin paljon sitä, mitä me ollaan opittu. Mä kiitän myös tästä ylistyksestä, joka raivasi tilaa, ja siitä rukouksesta, mitä mä kuulin ennen tätä, koska te rukoilitte profetaalisuuden henkeä, te rukoilitte ilmestyksen henkeä, ja kun sitä pyydetään, niin Jumala vastaa niihin rukouksiin, joita hän itse on sinun henkeäsi laittanut. Ja sillä mennään tänään. Meillä on niin paljon sitä oman mielen oppia, mitä me ollaan opittu, mutta kun me ollaan menossa nyt kirkkauden aikaan, me ollaan menossa aikaan, jossa kaikki se, mitä sä olet oppinut, niin kääntyy ympäri. Kun Herra sanoi mulle, että teidän mieli menee ympäri, niin tiedätkö, se ei ole turvallinen tunne. Se ei ole turvallinen tunne, kun sä joudut luopumaan kaikesta siitä, että kun sut on opetettu rukoilemaan tietyllä tavalla, ja Herra sanookin, että niin kuin minulle sanoi, että Terhi, sinun turvapaikkasi on sinun rukouksesi, eikä minä persoonana. Kun kaikki se, mihin sä oot oppinut turvaamaan, näin kun mä rukoilen ja suojelen perhettä tällä rukouksella, niin Herra sanoo, että jätä se pois. Se ei ole turvallinen tilanne. Mutta ei tämä turvallista olekaan, kun tämä on hengessä elämistä, niin silloin sä joudut riisumaan ne järjen turvarakenteet ja kaiken sen, mitä sä oot oppinut, ja astumaan, niin kuin meille eilen opetti Tommi, että sieltä veneestä pois. Kun sä heität ne airot ja sä sanot sille soutu tyylille, että tämä riittää. Että jos tämä oot Jeesus sinä, niin minä tulen. Makso mitä makso. Kyllähän sun järki samalla tietää, kun sä sieltä veneestä pomppaat, että sä voit mennä pohjaan. Mutta kun ei me olla täällä järjen varassa, jos sä uskot yliluonnolliseen kirjaan, niin siellä täytyy olla yliluonnollista silloin. Eihän se silloin sun järjen tasolle koskaan menekään.
Matikaisen Hanna kuvaili tätä muutosta, mitä me nyt ollaan tällä hetkellä menossa niin kuin perhosten ajalla. Mä en ole sellainen profeetta, joka hirveästi ymmärrän niin kuin tulkita näitä merkkejä täällä fyysisessä. Mä elän hengessä ja mä näen taivaallisiin, mutta sen verran minäkin nyt tajusin, kun kuulin tämän perhosten kautta tulevan sanoman, että kyllä, minunkin kotiini tuli perhosia tänä kesänä, kun mä siivosin, mulla oli siinä ovet auki, niin niitä lensi ja mä yritin pelastaa ja pistin ulos ja taas tuli seuraava perhonen ja mä ajattelin, no mitäs tää nyt on, kunnes mä kuulin niiltä, jotka tätä kautta saa sanomaa, että Jumala puhuu kirkkauden ajasta perhosten kautta tällä hetkellä. Metamorfoosi tarkoittaa sitä, että niin kuin Hanna sanoi, että toukka, se syö ja syö sitä oppia, se syö sitä ravintoa, se syö kaikki, mitä sen eteen tulee. Mutta kun tulee aika muuttua perhoseksi, niin se koteloituu. Se koteloituu ja muuttuu ihan mössöksi siellä sisällä. Kaikki muuttuu ihan mössöksi ja Jumala luo sen perhosen. Jumala luo sinusta sen ihmisen, joka kykenee ymmärtämään yliluonnolliset asiat niin kuin ne yliluonnollisessa on. Jumala luo. Jumala luo sinusta. Luovu siitä omasta, kaikesta siitä opista, kaikesta siitä, mitä sä olet ajatellut, että näin tämä on, niin luovu siitä. Äläkä luule, että se mössövaiheessa ja kotelos on turvallinen. Ei ole. Ei ole, vaan siinä Herra kysyy sinulta, että saanko mä luoda susta sen perhosen. Silloin kun sä luulet siellä kotelossa, että nyt mä kuolen, niin sä kuoletkin. Koska sä olet syntynyt tänne maailmaan ihmiseksi vain syntyäksesi uudestaan ja sen jälkeen kuollaksesi, lihassa kuollaksesi. Sä olet täällä vain kuolemassa, ymmärrätkö sinä? No eihän se mukavaa ole. Sä olet syntynyt kuollaksesi. Koko sun elämänmatka on hengellistä kasvua Jeesuksessa ainoastaan, että sun liha kuolee. No ei se ole mukavaa ja lopulta sä kuolet fyysisesti. Siinä voidaan sitten miettiä, että ei mene järkeen. No ei se mene järkeen. Ystäväni Carmen Heikkilä oltiin menossa opettamaan jotain johonkin, niin hän aamulla siinä heräsi ja rukoili, että Herra, auta nyt, että mitä tästäkin päivästä, auta nyt. Heti Pyhä Henki vastasi hänelle, että kuolleet ei murehdi. Kuinka monta rukousta sinä rukoilet lihassa murehtien ja ajatellen, että minä olen nyt turvassa, kun mä rukoilen, että Herra auta minua tänään. Kun sä olet uudesti syntynyt henki, niin sun henki rukoilee taivaallisista tänne päin ja profetoi, mitä Jumala puhuu. Unohdetaan ne kaksimieliset rukoukset. Se, missä sun vanha mieli rukoilee jotain hädissä ja tuskassa. Uusi mieli välillä vähän aktivoituu, Kristuksen mieli, kun Herran armo tarpeeksi täräyttää. Ja sitten sä hetken koet jonkun valaistuksen, että ahassa vajoot sinne kaksimieliseen. Kun Herran sanoo sana, että kaksimielinen mies ei mitään Herralta saa. Wow. Tämä riisuu sinua siitä sun omasta suorituksesta, missä tämä kansa niin helposti elää. Herra sanoi, että puhu minusta tässä konferenssissa. Ja mä heti sitten, että no tunnenko mä sua nyt Jeesus edes tarpeeksi, että mä nyt voin astua sinne puhumaan aiheesta Jeesus. Herra sanoi, että Pyhä Henki sinussa tuntee minut. Ai niin. Että olinkos mä taas heti, minä jolla nyt pientä jotain ilmestystä tästä asiasta on, niin vajonnut siihen, että enhän minä tunne Jeesusta. No eihän mun liha Jeesusta tunne, kun ei se ikinä voi sen alle taipua. Kun sen tehtävä on kuolla, niin eihän sen kuulukaan Jeesusta tuntea. Kun se Herran henki, joka minussa asuu, mihin mun henkeni uudesti syntynyt henki on yhtynyt, tuntee Jeesuksen koko ajan. En mä enää tiedä Jeesusta, en mä vaan usko Jeesukseen, vaan mä tunnen hänet. Ja mitä Raamattu pyytää, että me etsitään ilmestyksen ja viisauden henkeä hänen tuntemisessaan. Juuri sitä henkeä, mitä uskonnollisuus pelkää. Amen. Ilmestys.
Pelätään sitä, että saadaan tästä sanasta ilmestystä, kun ei ymmärretä, että kirjain kuolettaa. Henki tekee eläväksi. Sä tarvit hengen, jolla sä luet tätä sanaa. Et sä tee tällä yhtään mitään, jos sä luet tätä sun järjen tasolla. Sä tarvit hengen, Jumalan hengen, joka avaa sulle sen, mitä hän täällä puhuu. Hän voi yhdestä jakeestakin antaa sulle vaikka kuinka monta uutta tasoa. Ja se muutos, mikä sinussa tapahtuu, kun sä uudesti synnyt ja sinusta tulee henki, niin tarkoittaa sitä, että sun hengen silmät alkaa aueta, sun korvat alkaa kuulla, sä näet isän, Jeesuksen kautta isän, ja sä katsot häneen, ja sä muutut sen saman kuvan kaltaiseksi. Niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Toinen korintolaiskirja sen sanoo. Ja Paavali kertoo ensimmäisessä korintolaiskirjassa tästä ylösnousemusruumiista, mihin sä synnyt. Ensimmäinen korintolaiskirje ja sitten, katsotaas nyt, mä oon toivottavasti ajan säästämiseksi etsinyt paikat valmiiksi. Luetaan tuosta 44 jakeesta ensin, eli luku 15. Ja sitten, täällä sanotaan, kylvetään sielullinen ruumis, nousee hengellinen ruumis. Jos kerran on sielullinen ruumis, niin sinulla on myös hengellinen ruumis. Onhan kirjoitettu, ensimmäisestä ihmisestä Aadamista tuli elävä sielu. Viimeisestä Aadamista tuli eläväksi tekevä henki. Ensimmäinen ei siis ollut hengellinen, vaan sielullinen. Vasta sitten tulee hengellinen. Ensimmäinen ihminen oli maasta ja maallinen. Se, mitä sä olet tänne syntynyt, sä olet maasta ja maallinen. Ja toinen ihminen on taivaasta. Millainen maailma oli sellainen, sellaisia ovat maalliset. Millainen taivaallinen on, sellaisia ovat myös taivaalliset. Niin kuin Raamattu toisessa kohdassa sanoo, että niin kuin on Jeesus taivaassa, niin olet sinä täällä maan päällä. Nyt kun sinä katsot hengen mukaan, uudesti syntyneen todellisuuden mukaan. Ja niin kuin meissä on ollut maallisen kuva, niin meissä tulee olemaan myös taivaallisen kuva. Mutta sen sanon, veljet, ettei liha ja veri voi periä Jumalan valtakuntaa, eikä katoavaisuus peri katoamattomuutta. Ja tähän mä sanon, että me niin usein keskitytään joihinkin tiettyihin lihan synteihin, homouteen, ahneuteen, mutta kun mikään liha ja veri ei peri taivasten valtakuntaa. Niin unohdan nyt se vanhan mielen ja lihan syntiluettelo. Kun mikään siellä ei peri Jumalan valtakuntaa. Kun se on se uudesti syntynyt henki sinussa, joka on täysin puhdas ja joka kuolettaa sen lihan. Sulla ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuolettaa lihaa kuin se, että sun henki täyttyy. Koska ei Jeesus jaa sitä kunniaa niin, että sinä voisit itse lihallasi lihan kuolettaa. Me annetaan kunnia sinne, minne kunnia kuuluu. Sä voit lihassa yrittää taipua vaikka kuinka monelle mutkalle. Yrittää olla mitä parhain kristitty. Ja Jeesus odottelee vieressä, että milloin hän saa toimia. Milloin sä annat mulle tilaa? Milloin Jeesus pääsee sinusta esiin? Sitä maailma kaipaa, että sinusta loistaa Kristus. Hänen tuntemisen tuoksu. Jeesus on sinut pelastanut tästä. Jeesus on sinut pelastanut tästä vanhasta luomuksesta, joka aina sotii tätä hengen todellisuutta vastaan. Se on Jeesuksen nimi, joka tulee sinusta esiin. Se on Jeesus sinun hengessäsi, kun sinä olet yhtä hänen kanssaan uudesti syntyneen luomuksen kautta.
Ensimmäinen Johanneksen kirja sanoo 3:9. Ei yksikään Jumalasta syntynyt tee syntiä, sillä Jumalan siemen pysyy hänessä. Eikä hän saata syntiä tehdä, sillä hän on Jumalasta syntynyt. Sinä olet uudesti syntyneenä Jumalan siemenestä syntynyt. Sinun uudesti syntynyt luomuksesi ei tee syntiä. Ja nyt sinä tunnet itsesi, toivottavasti, tämän uudesti syntyneen ihmisen mukaan. Koska Jeesuksen työ oli täydellinen. Ja kun sä ymmärrät tämän, kun sä saat ilmestyksen tästä, niin sä ymmärrät, mitä on se, että Jeesus vapautti sinut vapauteen. Vapauteen Kristus meidät vapautti. Vapauteen elämään tässä uudesti syntyneessä todellisuudessa. Ja tämä henki, joka syntyy uudesti sinussa, tämä henkiruumis, joka lähtee sitten kasvuun kohti Kristuksen täysi-ikäisyyttä, on se, mikä tutkii ihmisen. Nyt ne järjen päätelmät, millä täällä arvioidaan uskovia tai oppeja, unohdan ne. Hengelliset tutkitaan hengessä. Ensimmäinen korinttolaiskirje ja 2. luku. Otetaan tuosta. 6. Siitä eteenpäin. Me puhumme kyllä viisautta täydellisessä seurassa, mutta emme tämän maailman ajan viisautta, emmekä tämän maailmanajan kukistuvien hallitsijoiden viisautta. Me puhumme Jumalan salattua kätkettyä viisautta, jonka Jumala on jo ennen maailman aikoja määrännyt meidän kirkkaudeksemme. Sitä ei kukaan tämän maailman hallitsijoista ole tuntenut, sillä jos he olisivat sen tunteneet, he eivät olisi ristiin naulinneet kirkkauden Herraa. Mutta niin kuin on kirjoitettu, mitä silmä ei ole nähnyt, mitä korva ei ole kuullut, mikä ei ole ihmisen sydämeen noussut, minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat, sen Jumala on meille ilmoittanut henkensä kautta. Sillä henki tutkii kaiken Jumalan syvyydetkin. Kuka muu tietää, mitä ihmisessä on, paitsi ihmisen henki, joka hänessä on? Kukaan ei myöskään tiedä, mitä Jumalassa on, paitsi Jumalan henki. Mutta me emme ole saaneet maailman henkeä, vaan sen hengen, joka on Jumalasta, jotta tietäisimme, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Siitä me myös puhumme. Emme inhimillisen viisauden opettamin sanoin, vaan hengen opettaen, se opettamin selittäen hengelliset asiat hengellisesti. Sielullinen ihminen ei ota vastaan sitä, mikä on Jumalan hengestä. Sillä se on hänelle hullutusta, eikä hän voi sitä ymmärtää, koska sitä on tutkittava hengellisesti. Hengellinen ihminen sitä vastoin tutkii kaiken, mutta häntä itseään ei kukaan kykene tutkimaan. Sillä kuka on tullut tuntemaan Herran mielen niin, että voisi neuvoa häntä. Mutta meillä on tämä Herran mieli, Kristuksen mieli. Kun Raamattu sanoo, että uudistukaa mielenne uudistuksen kautta, niin se tarkoittaa tästä vanhasta mielestä uudistumista. Se parannuksen teko on sitä, että sä uudistut Kristuksen mieleen. Ja silloin on ihan sama, mitä joku sielullinen ihminen sinusta sanoo, kun sä olet siinä prosessissa, että sulla on Kristuksen mieli. Ja nyt kun Raamattu sanoo, että me oltaisiin yhtä, niin me ollaan siinä Kristuksen mielessä yhtä. Kyllähän tässä nyt jokainen näkee fyysisin silmin, ettei tämä kansa nyt ole yksimielinen lihassa. Mutta kun me ollaan Kristuksen mielessä ja meillä on yksi mieli ja me ollaan osa Jeesusta, niin meillä on yksi mieli. Sen takia tämä on yliluonnollinen kirja. Ja nyt kun sun henki on samaa Jumalan hengen kanssa ja sussa elää elävä Jumala, niin sä voit unohtaa sen kaiken sen vanhan, mitä sä oot nyt ollut, ja tehdä parannusta siinä, että sä ymmärrät, että oikeasti
nyt mä en enää ole tästä maailmasta, vaan mä oon taivaallisista, mä oon oikeasti Jumalan lapsi. Ja kun me nyt ollaan tässä, että ihmisiä tulee uskoon, niin ymmärrä, rakas ystävä, että meillä on erilaisia ilmestyksen tasoja. Koska me ollaan eri vaiheessa siinä kasvussa, hengellisessä kasvussa, mikä ei välttämättä nyt heti näy ihmisestä, kun sä hänet näin fyysisesti kohtaat, niin sä et välttämättä heti ymmärrä, millä tasolla hän on hengessä. Sun pitää nähdä hengen silmin henkeen, että missä tasolla mennään. Ja toiset on kasvanut pitkälle. He puhuu asioita, joita sä et voi niinku käsittää, että miten tämä nyt on, että onko tämä todella näin. Toiset on vasta syntyneitä. Heillä fyysisessä näkyy sielullisessa vielä syntiä. Älä sinä käytä aikaa kummankaan tuomitsemiseen. Koska sä olet juuri hyvässä vaiheessa tänään. Tänään Jeesus iloitsee sinusta. Tällä hetkellä Herra sanoo, että hän iloitsee sinusta tässä vaiheessa, missä sinä olet kasvussa. Älä syytä itseäsi siitä, että et sä olet pitemmällä kuin missä sä olet, koska ethän sä ole voinut sitä itse ponnistella, kun Herra antaa sinulle kasvun. Näytä sinä tällä kasvullasi niille, jotka tulee sun perässä, että tämä kannattaa. Että tämä kannattaa. Että sä oot löytänyt sun elämäsi rakkauden. Wow! Ja sitä kannattaa seurata. Iloiten. Niin kuin sana sanoo, että hengessä meillä on aina mahdollisuus iloon. Oli meidän olosuhteet mitkä vaan. Eihän se fyysisessä olekaan mahdollista. Kaikkihan sen tietää. Mutta hengessä iloitkaa aina. Koska sä oot taivaallisissa tällä hetkellä. Efesolaiskirja sanoo, 2:6, yhdessä hänen kanssaan herättänyt sinut, sinun henkesi, yhdessä hänen kanssaan asettanut meidät taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa. Sun henki on taivaallisissa tällä hetkellä, taivaallisissa ja täällä. Mikä etuoikeus, kun sä voit nähdä taivaallisiin ja kertoa siitä täällä. Maan päällä, mitä sä näet? Kun enkelit touhuaa, kukaan ei näe mitään. Mutta sinä, ihminen, olet kolmiosainen ja pystyt täällä kertomaan, mitä sä näet taivaallisista tänne päin. Joten älä kerro niitä murheita. Me kyllä tiedetään, että tämä maa on täynnä murheita. Älä puhu niitä. Koska Jumala sanoi mulle, nyt isä sanoi, että sulla olisi niin suuri auktoriteetti sun puheessa, jos sinä et käyttäisi sitä myös sen lihan mielen puhumiseen. Että se on minun armoani sinulle, ettei sulle tapahdu kaikkea, mitä sä puhut. Kun sä toivot, että hengessä sä julistat, niin se tapahtuisi. Mutta kun mä armahdan sinua, kun sä puhut niin paljon muutakin. Voi Jeesus, auta nyt minua, että mä puhuisin sitä, mikä hengen on, niin mä näkisin, että se rukousvastaus on tänään tässä, eikä vasta 3 vuoden päästä. Mutta en mä täällä itseäni siitä syytä. Tiedättekö, hengellisissä ei ole syyllisyyden käsitettä. Jos ei sulla ole jotain käsitettä, niin sä et voi ajatella sitä asiaa. Syyllisyys ei ole Herrasta. En mä täällä itseäni syytä ja pyöri tässä, että mä nyt voi mennä sen puhua, kun mulla on myös tää lihan mieli ja mä puhun jotain lihallista välillä. Ei, vaan mä iloitsen siitä, että kiitos Jeesus, että sä näytit mulle, että mulla on mahdollisuus muuttua. Että sä saat täyttää mua enemmän niin, että huomenna, kun mä puhun, niin ne asiat tapahtuu nopeammin. Koska mun astia onkin vähän enemmän taas täynnä sinua. Sinussa asuu maailman kaikkeuden suuri rakkaus. Meillä on monenlaista rakkautta. Toki täällä on ystävien välistä rakkautta ja on puolisoiden välistä rakkautta. Sitten on tosi suurta äidin rakkautta. Mutta Jumalan agape-rakkaus on sellainen, mikä kestää kaiken. Ja se rakkaus on persoona. Persoona, joka asuu sinussa. Persoona, joka on kuollut sinun puolestasi. Persoona, joka on kuollut sun puolesta, asuu sinussa.
Ja tätä persoonaa saatana pakenee. Se voi matkia monia asioita, mutta Jumalan akaperakkautta se ei pysty matkimaan. Se ei pysty matkimaan. Koska se menee yli kaiken ymmärryksen. Se rakkaus, akaperakkaus, karkottaa sun pelot. Se rakkaus aiheuttaa sen, kun hän on ensin rakastanut meitä, niin se aiheuttaa sen, että sä haluut miellyttää häntä. Sä oot niin umpi rakastunut, että sulla menee järki. Ja sä huomaat, että sinusta on tullut kuuliainen hänelle, jota sä rakastat. Koska sana sanoo, että jos te minua rakastatte, niin te pidätte minun käskyni. Se aiheuttaa kuuliaisuuden. Ei mikään muu. Jumalan akaperakkaus. Se, että Jeesus on niin ihana. Että hän on niin ihana, että sulle ei ole mitään. Sä luet kaiken turhaksi hänen tuntemisen rinnalla. Sulla ei ole mitään merkitystä tällä maailmalla enää. Sua ei haittaa se, vaikka sulle tulisi valtavat rahalliset miljoonasiunaukset sen kuuliaisuuden seurauksena. Se ei kiinnosta sua, koska sä oot rakastunut Jeesukseen. Ja sä tiedät, että sun koti on taivaassa. Ja sä ymmärrät, että sä oot täällä vaan kuollaksesi. Ja sit sä oot kohta jo siellä taivaassa. Katsomassa häntä, että sä rakastat kasvoista kasvoihin. Ja kun se rakkaus alkaa sinussa ilmentyä, ja sä ymmärrät ensin sen, että isä rakastaa sinua. Että sulle tulee se oma suhde, isäsuhde, Jeesuksen kautta. Että isä, että minkälainen ylipäätään isä on. Sen jälkeen sä voit rakastaa muita niin kuin itseäsi. Sen jälkeen sä menet myötätunto edellä, niin kuin Tommi eilen sanoi. Koska meillä on myös uskonnollisuuden henki, joka kyllä kertoo, tuntee Raamatun ja kertoo sieltä asioita hengessä, joka tappaa. Se, että sä opit erottamaan ylipäätään uskonnollisuuden Jeesuksesta. Pääset siihen rakkauteen. Siihen rakkauteen, että ensin se mahdollistaa sulle kyvyn yhteyteen. Koska tämä traumatisoitunut kansa ei kykene. He menettää yhteyden itsensä ja toisiin. Mutta kun Jeesus rukoili ennen ristin kuolemaa, että he yhtä olisivat. Niin kuin isä, poika ja pyhä henki on yhtä. No ajattele, miten yhtä he ovat. Että me siinä Kristuksen mielessä, uudesti syntyneessä hengessä, joka nyt on osa Jumalaa, olisimme yhtä lailla yhtä. Ja sitten hän jatkaa, koska siitä maailma tuntee Jeesuksen. Siitä. Siitä yliluonnollisesta yhteydestä. Vaikka välillä tuntuu, että maailman ihmiset osaa olla parempia ystäviä toisilleen. Että me voitaisiin olla hyvä sanoma, että me voitaisiin olla se oikea evankeliumi, että me oltaisiin kuva Jeesuksesta eikä meidän opeista, että me oltaisiin kuva Jeesuksen voimasta eikä uskonnollisesta tapakristillisyydestä. Ja jos sä luulet, että sulle on uskonnollisuutta, niin kysypä Herralta. Kysypä häneltä. Sana sanoo, että olkoon mielenne siihen, mikä ylhäällä on. Älköön siihen, mikä maan päällä on. Kristuksen mieli. Tiedätte, kun te hengessä nousette niin, että tämä kaikki sulkeutuu pois, niin sä et edes pysty miettimään niitä murheita, mitkä täällä on. Mä joskus, kun mä oikein olin siinä hengen tilassa niin, että mä ajattelin, että no nyt mä vähän rukoilen mun työn puolesta, mä en pystynyt. Mä en pystynyt ajattelemaan, mitä täällä on. Koska kun sana sanoo, että etsikää ensin Jumala, niin kaikki muu teille annetaan. Kun sä keskityt Jeesukseen, niin hän pitää parempaa huolta sun fyysisistä asioista, kuin sä pystyisit ikinä itse pitämään. Näin se on.
Mutta se on lihan kuolema, ettei sä murehdi, vaan sä irrotat itsesi ja katot Jeesukseen. Se on lihan kuolema, koska niin paljon helpompi olisi vähän velloa. Pikkusen tulee semmoisia itsesäälin tunteita. Sitten vähän kateutta. Ei sieltä löydy vastaus. Ei vaikka sä kuinka säälisit itseäsi. Ei muutu mihinkään. Kun sä kiinnität sun ajatukset siihen, mikä ylhäällä on. Sulla on Kristuksen mieli. Kaikki ihmiset näyttää niin rakkailta, että sä ihmettelet. Että wow, nämä on kaikki niin ihmiset. Sitten kun mä sanon ihmiset, että sä oot niin rakas, sä sanot, että sä oot ihan hullu. No niinhän mä oonkin, kun eihän tää ole yhtään kiinni siitä, että mä tuntisin sut fyysisesti. Mä vaan näen sut hengessä ja sä oot niin ihana. Mitä enemmän me kasvetaan tässä hengen ymmärryksessä, tässä Jeesuksen tuntemisessa, niin sitä enemmän sä ymmärrät, että se henki, uudesti syntynyt henki, Jeesus sinussa tekee ne teot tänne. Ettei se olekaan enää se sun liha ja se vanha mieli, joka nyt vähän yrittää tossa auttaa ja vähän tossa nyt tekee hyviä tekoja, sit se välillä lankee ja sit se taas ryhdistäytyy ja sit se taas tekee hyviä tekoja. Ei, se on kaikki turhaa. Hyvät ja huonot teot. Kuule, ne mitkä ei ole hengessä, missä on usko, niin ne on turhia. Me tehdään uskon tekoja, se usko on hengessä. Sä voit sillä omalla järjellä uskoa ihan mihin huvittaa. Kyllähän sä voisi se Pietarikin voinut itse siellä itseään pumpata, että kyllä tässä nyt usko riittää, minä lähden. Jeesus ei olisi yhtään kutsunut häntä, vaan hän olisi vaan päättänyt, että minä uskon. Ja pompannut sieltä veneestä ja mennyt pohjaa kuin kivi. Mutta hän uskoi sitä, kun Jeesus puhui hänelle. Se on hengessä oleva usko. Se henki liikuttaa sinua, missä tahtoo. Ja sä kuulet sen huminan, mutta sä et tiedä, mistä se tulee ja minne se menee. Se on hengestä syntynyt, koska sä et voi sitä sun järjellä enää kontrolloida. Siinä on se pelottava piste. Ja sä et voi tällä vanhalla mielellä matkia sitä hengen tekoa. Koska se joko on Jeesuksesta, se on joko hänen ennalta valmistettu teko, tai se ei ole. Tässä ei ole mitään kompromisseja. Sä joko elät hengessä ja sinusta tulee ulos Jeesuksen voima, niin kuin tässä huudossa taas, kun mä ihmettelen, että mitä mä tää karjun. Tai sit se on lihan teko. Ja sä uuvutat itsesi. Ja kun sä ymmärrät tämän, että kyse on hengellisestä kasvusta, katsomalla Jeesukseen ja Jeesuksen kautta isään, niin se armon ilmestys johtaa pyhitykseen. Mitään muuta pyhitystä ei ole. Mitään muuta muutosta ei ole kuin Jeesus. Ja nyt me annetaan kunnia Jeesukselle sinun tulevien päivien muutoksesta. Jeesus muuttaa sinut. Jeesus ottaa sinut käyttöön. Jeesus tekee, tiedätkö, sinun ja sinun kautta enemmän kuin sä ikinä voit sun järjestä kuvita. Onneksi hän ei vielä paljasta sitä, koska sä pakenisit täältä nyt tällä hetkellä. Hänen armonsa on niin suuri, että hän ei kerro sulle kaikkea sitä, mitä hän aikoo sun kautta tehdä. Mutta se tulee tapahtumaan, kun me sydämessä siihen annetaan hänelle lupa. Uskon nyt tämä profetia, mikä suoraan Herralta tuli. Hän tulee ottamaan sinun astiasi käyttöön. Hän tulee ottamaan sen käyttöön. Hän ei lopeta tätä vakuuttamista. Hän vaan puhuu sitä sinulle. Usko. Hän ilmeisesti näkee, että tarvii mennä läpi jonkun linnakkeen. Tunnistatko mielessäsi linnakkeita, mutta enhän minä. Me murretaan se nyt tässä paikassa Jeesuksen nimessä, koska hän ottaa sinut käyttöön, kun sä olet hänelle sanonut kyllä. Ja se on niin, että sinne tulee astia täyteen Jeesusta. Täyteen Jeesusta, minkä alle sun sielu on linjautunut. Sielun pelastuksesta on kyse. Mitä tässä maassa tulee tapahtumaan? Ai että, näettekö te, miten tämä maa tulee muuttumaan? Wow, kun tämä kansa pääsee siitä uskonnollisuudesta, mikä sitä vangitsee omaan itseen tuijottamiseen. Kun sinä kelpaat jo Herralle, niin mitä sä enää niiden syntiesi ympärillä pyörit, kun ei Jeesuskaan niitä näe. Hänhän kuoli, kun hän sanoi, että se on täytetty. Älä sinä vähennä hänen työnsä arvoa.
Efesolaiskirjastossa sanotaan, että anoen, että meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumala, kirkkauden isä, kirkkauden aikaa, kirkkaus on laskeutumassa, antaisi teille viisauden ja ilmestyksen hengen hänen tuntemisessään. Ja kun sä tunnet Jeesuksen ja kun sä tunnet isän ja sä et voi mitään muuta kuin vaan rakastaa. Ja sä rakastat, koska sä tajuat, että hän on rakastanut. Hän on rakkaus käsitteenä, persoonana. Hän on rakkaus ja hän rakastaa sinua. Jonka hän se Herra sanoi mulle just, että mä olen odottanut, että sä synnyt tänne maailmaan. Hän on odottanut maailman ajoa alusta asti, että juuri sinä synnyt tähän maailmaan. Juuri sinä. Hän on odottanut, että sinä synnyt tähän maailmaan. Hän on niin hyvä. Hän on niin täynnä rakkautta. Ja nyt tämän rakkauden takia hän sovitti sen sun lihan, joka nyt kuolee. Se on siellä ristillä Jeesuksen kanssa. Ja se armo on se, niin kuin Tiitukselle olevassa kirjeessä sanotaan, armo, sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa meitä, että me hyläten jumalattomuuden ja maailmalliset himot. Eläisimme siveästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa. Tämä tarvii sen, että sä saat ilmestyksen siitä, miten hyvä isä sulla on. Koska kun sä rakastut johonkin ihmiseen silmittömästi, niin sä et koko ajan mieti, että miten sä voisit häntä pettää. Miten mä voisin nyt vähän elää niin reunalla tässä suhteessa, että mä menetän tota, mitä mä niin syvästi rakastan, ja kuitenkin halusin olla hänen kanssa koko ajan, mutta mä nyt täällä mietin, että miten reunalla mä voin tässä suhteessa mennä, että se ei nyt mua hylkää. Ethän sä sellaista mieti, kun sä mietit, että kuinka paljon sä voisit viettää hänen kanssa aikaa. Se on niin intensiivinen, se on intiimi se jumalasuhde, isäsuhde. Se on sellainen, että sun ei kiinnosta mikään muu. Sun katse on täysin kiinni hänessä. Pyhä henki muistuttaa sinua Jeesuksesta. Pyhä henki vaikuttaa sinussa halun siihen hengen mieleen muuttumiseen. Pyhä henki muistuttaa sulle siitä, että mitä Jeesus teki sun puolesta. Mä luulen, että aika hyvin me kristityt uskossa olleet, kyllä tiedetään meidän syntimme. Me ei hirveästi ehkä tarvita pyhää henkeä muistuttelemaan siitä, että mitä kaikkea me ollaan tehty. Pyhä henki osoittaa maailmalle synnin, mutta hän on sinun puolustaja. Hän on sun puolustaja. Ja se muuttaa sinua. Se muuttaa sinua. Toki voi olla, että jotain asioita, mitkä on tiedostamattomissa, niin nousee valoon. Ei se sitä tarkoita, mutta se ei aiheuta sulle syyllisyyttä. Niin kuin tämä, että Herra sanoo, että kun sulla olisi niin suuri auktoriteetti sun puheessa, mutta kun sä puhut sitä lihaakin. Niin ei se syyllisyyttä aiheuttanut, vaan se on fakta. Niinhän se on. Täällä ajassa tämä on vielä näin. Se muuttaa mua. Se aiheuttaa halun, että täytä minua enemmän. Anna anteeksi tämä, että mä toimin näin. Mä haluan muuttua sun kuvasi kaltaiseksi. Jokainen omalla tasollaan, omassa kasvun vaiheessaan saa näitä, että pyhä henki muistuttaa, että tiedätkö, sä pystyisit paljon parempaan. Että sä pystyt minussa paljon parempaan. Että sä pystyt, kun sä annat mulle luvan puhua sun suusi kautta, niin tulee paljon enemmän tapahtumaan. Johanneksen evankeliumi sanoo, että 6.63. Henki on se, joka eläväksi tekee. Ei liha mitään hyödytä. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja elämä. Jos sun katse on niissä sun synneissä ja sä tunnustat niitä päivästä toiseen ja sä pyörit niiden ympärillä, niin kyllä ne sun ajatusmaailmassa tilaa ottaa. Koska se, mitä sä katsot, se vahvistuu. Sen takia sana sanoo, että ajattele sitä, mikä ylhäällä on. Sinne ei edes mahdu ne murheet, eikä ne ongelmat, eikä ne ratkaisemattomat syntikysymykset, kun niitä ei ole olemassa siellä. Mitä sä katsot, niin se vahvistuu.
Mutta se on niin turvallista. Vähän pyöriä nyt osittain tässä lainalla. Ja sit sieltä turvallisesti vähän siirtyä siihen, että on mulla armo. Armosta mä olen pelastettu, mutta. Unohda se mutta. Armosta. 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 Ja armo kasvattaa sinut pyhitykseen. Kerran kun mä nousin tulessa Herran eteen, niin kaikki mun oma niin kuin paloi pois. Ei siellä ollut mitään omaa. Se on armosta, sä nouset sinne Herran valtaistumen eteen. Sun henki, joka on yhtä hänen kanssaan koko ajan. Roomalaiskirjassa sanoo, sillä minä tiedän, ettei minussa, se on lihassani, asu mitään hyvää. Tahto minulla kyllä on, mutta voimaa hyvän toteuttamiseen ei, koska sun liha on sidottu siihen syntiin. Sehän ei tee parannusta, se kuolee. Eli nyt niin kuin valmistaudutaan siihen, että me saadaan kääntää meidän katse itsestä ja sitten näistä olosuhteista, mitkä kohtuullisen helposti meidän mieleen vaikuttaa, kääntää meidän katseen niihin. Niin käännetään katse Jeesukseen. Ja ei enää niitä kysymyksiä, että mitä mä nyt teen, mitä minä nyt teen, vaan mitä sä Jeesus teet minussa tänään. Tänään on se uusi armo. Ja paljon ollaan tehty, mutta en kuitenkaan minä. Ei, vaan se armo, joka minussa asuu, se tekee. Ja siinä on hyvä hedelmä silloin, kun Jeesus tekee sun kautta. Siinä on hengen hedelmä. Siksi se on hengen hedelmä, koska se tulee sun henkesi ja uudesti syntyneen henkesi, jossa pyhä henki asuu. Sä oot yhtä Herran kanssa, niin se tulee sieltä astian kautta ulos. Jeesus haluaisi tulla ulos tässä maailmassa niin kuin hän on. Hän haluaisi tulla uskovista ulos niin kuin hän on. Hän ei ole kiinnostunut sun opeista, että miten sinä nyt oot sattunut järjellä jonkun kohdan täällä ymmärtämään. Hän ei ole kiinnostunut siitä, että voitatko sä nyt jonkun debatin tuolla somessa. Tiedätkö, se on, sit kun hengessä nousee, niin sit ajattelee, mikä ajan hukka toi uskovien kiistely tuolla somessa. Se niin kuin tuntuu niin kuin, että se on niin kuin niin turhaa. Se on niin turhaa. Lihalliset asiat, ne on turhia. Et mitä Herra haluaisi? Hän haluaa tulla siellä, mitä hän on, niin sun kautta ulos. Rakkaus, armo. Ei enää halua olla kenenkään puolesta turhaan kuollut. Ajattele, jos sä olet maksanut, ja välillä meiltä sitä kysytäänkin, että sä olet maksanut jonkun ihmisen puolesta oikeasti tosi paljon hintaa, että hän löytäisi Jeesuksen ja parantuisi. Ja hän lopulta sanoo, kuitenkin ei. Mitä Jeesus ajattelee? Haluaako hän näin, että hän roikkuu siellä ristillä, huusi, että se on täytetty? Ja että ihmiset sanoo ei. Mutta kun ihmiset sanoo ei uskonnollisuuden hengelle, mikä niin tunkee tässä maailmassa ja vääristää sen, mitä Jeesus on. Sille ne sanoo ei. Ja sitten me ihmetellään, kun ei seurakunnat vedä. Niin. Mutta jos Jeesus ilmestyy, niin kuin Tommi eilen sanoi, niin kansat parveili hänen ympärillään. Kyllä Jeesuksen nimi vetää. Sen hän tällä hetkellä sanoo teille tässä, että jos sinä olet epäily, että Jeesus ei ihmisiä kiinnosta, niin kyllä kiinnostaa. Jeesus kiinnostaa. Hän sanoo tällä hetkellä, että hän olisi jokaisen ihmisen ainutlaatuisen rakkauden kohde, jos ihmiset tuntisivat hänet. Hänet. Ja nyt me saadaan pyytää, että meistä tulee läpi se hänen tuntemisen tuoksu. Hän, ei mun omat opit, ei se miten mä nyt arvioin, että missäkään kohdassa sä olet nyt hengellisessä kasvussa. Ootas kun mä vähän arvioin, mä oikeastaan arvostelen.
Ei. Vai Jeesus. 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 Jeesus riittää. Ei me tarvita niitä meidän omia hienoja päätelmiä. Ei me tarvita sitä meidän lihaa. Et sä tarvi sitä sun vanhaa luomusta tähän. Sä voit riisua sen kontrollin. Sä voit astua sinne turvattomuuden vyöhykkeelle, missä on pelkkä henki. Ja sä et tiedä yhtään, mihin sua viedään. Ja se tulee vaan sinusta ulos. Ja ihmiset katsoo, että wow. Nyt on jotain uutta tässä maassa. Joo. Nythän täällä on voima, missä Jumalan evankeliumi on. Ja Jeesus osaa kohdata ihmisen sillä tasolla, missä se kuulija menee. Jeesus ei ollut mikään höyrypää, joka puhui niin kuin olisi ollut muroja päässä ja kukaan ei ymmärrä. Jeesus tiesi, mitä se kuulija tarvii. Jos sulla on rakkaus, niin sä oot sillä tasolla, missä se kuulija on. Sä unohdat sun omat agendat ja sen pätemisen. Ja sen, että sä toivot, että sä olisit vähän pitemmällä, mitä sä oikeasti ootkaan. Sä voisit nyt tässä kertoa jonkun hienon opin. Kun ketään ei kiinnosta ne meidän opit. Kun niitä kiinnostaa se voima ja se rakkaus. Ja se rakkaus antaa sille ihmiselle, toiselle kuulijalle voiman muuttua. Se on ainoa voima, mikä sitä toista muuttaa. Ja silloin, kun sä luovut niistä sun omista opeista ja kaikesta siitä hienosta, mitä sä oot nyt kerännyt tässä viimeiset, kuinka kauan? Se on lihan kuolema, kun sä annatkin tilaa vaan Jeesukselle. Ja sä kohtaat sen ihmisen sillä tasolla, missä se ihminen menee. Ja näet, miten se henki, Jeesuksen henki, synnyttää muutoksen siinä toisessa. Ilman, että sä oot oikeastaan itse tehnyt yhtään mitään. Se näkyy, kun sun liha on kuollut. Se valitettavasti myös näkyy, jos ei se ole ihan kuollut. Mutta sitähän me emme nyt katso. Mehän olemme täällä katsomassa sitä tilaa, että liha on kuollut. Ja se kirkkauden aika mikä on laskeutumassa, se pääsee jokaisen astian kautta läpi. Niin, että Herran henki manifestoituu täällä, hengestä, fyysiseen. Sana, joka on Jeesus, Kristus, itse persoona. Hänen kuuleminen aiheuttaa sinussa uskon, sana tuli lihaksi. Henki tulee, manifestoituu täällä, fyysisessä, sen kautta. Mitä hän sinun kautta tekee, sinun hengessäsi tekee. Efesolaiskirja sanoo, sillä me olemme hänen tekonsa luodut Kristuksessa Jeesuksessa hyviä töitä varten, jotka Jumala on edeltäpäin valmistanut, että me niissä vaeltaisimme. Me ollaan Jeesuksessa Kristuksessa luotuja. Ja me tehdään niitä, hän tekee sun hengessä niitä tekoja, jotka hän on jo valmistanut. Meidän on tärkeää niin kuin olla sillä tavalla vilpittömin sydämin siinä, että Jumala saa milloin vaan repiä sitä vanhaa pois. Sitä uskonnollisuutta, mikä voi olla siellä sun psyyken rakenteissakin mukana, jos sä olet tässä maassa kasvanut. Ja että sä olet valmis ottamaan sen uuden viinin sinne uuteen leiliin. Sinne uuteen astiaan, siihen uuteen Kristuksen mieleen. Jos sä yrität välttää ylpeyttä, niin sun katse on ylpeydessä ja sä lankeat pelkoon. Jos sä yrität välttää valhetta ja sä kaikin keinoin, että mä en missään valehtele, mä puhun totuutta ja aina, niin sä lankeat johonkin toiseen. Mutta kun sä pidät sun katseesi Jeesuksessa ja sä näet itsesi koko ajan puhtaana ja Jeesuksen veri vaan pesee ja pesee sinua ja sä olet armon ilmestyksessä ja sä pyhityt, niin sä vältät kaikki nämä uhkat, mitkä täällä on.
Johanneksen evankeliumi, miten Jeesus toimi. 4 ja 15 eteenpäin. Tiedetään tämä kohta, missä Jeesus on täällä kaivolla. Samarialaisen naisen kanssa. Ja nainen sanoo, Herra, anna minulle sitä vettä, ettei minun tulisi jano, eikä minun tarvitsisi käydä täällä ammentamassa. Jeesus sanoi hänelle, mene kutsumaan miehesi ja tule tänne. Nainen vastasi, ei minulla ole miestä. Jeesus sanoi, oikein puhuit sanoessasi, ei minulla ole miestä. 5 miestä sinulla on ollut ja se, joka sinulla nyt on, ei ole sinun miehesi. Sinä puhut totta. Nainen sanoi, Herra, minä huomaan, että sinä olet profeetta. Meidän isämme ovat palvoneet Jumalaa tällä vuorella, mutta te sanotte, että Jerusalemissa on se paikka, missä tulee palvoa. Jeesus vastasi, nainen, usko minua, tulee aika, jolloin ette palvo isää tällä vuorella, ettekä Jerusalemissa. Te palvotte sitä, mitä ette tunne. Me palvomme häntä, jonka tunnemme, sillä pelastus tulee juutalaisten keskuudesta. Mutta tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin oikeat rukoilijat palvovat isää hengessä ja totuudessa. Sellaisia palvojia isä etsii hengessä ja totuudessa sä elät ja sä rukoilet. Jumala on henki. Ja niiden, jotka häntä palvovat, tulee palvoa hengessä. Hengessä ja totuudessa. Nainen sanoi hänelle, minä tiedän, että Messias tulee, hän, jota sanotaan Kristukseksi. Kun hän tulee, hän ilmoittaa meille kaiken. Jeesus vastasi, minä se olen, se. Minä, joka puhun kanssasi. Samassa hänen opetuslapsensa tulivat ja ihmettelivät, että hän puhui naisen kanssa. Kukaan ei kuitenkaan kysynyt, mitä sinä hänestä tahdot tai miksi puhut hänen kanssaan. Silloin nainen jätti vesiruukkunsa, riensi kaupunkiin ja sanoi ihmisille, tulkaa katsomaan miestä, joka kertoi minulle kaiken, mitä olen tehnyt. Ei kai hän vain ole Kristus. Jo ylipäätään Jeesuksen teko oli uskonnollista oppia vastaan. Hän puhui siellä tämän samarialaisen naisen kanssa. Mutta ne Jeesuksen sanat, jotka on henki ja elämä, niin paljastaa tässä synnin ilman häpeää. Synnin, mikä riisui tämän naisen häpeän. Se on se voima, millä sinä voit ihmistä korjata. Sen, sun sanasi tulee riisua häpeä. Se häpeä riisuttiin niin voimallisesti, että tämä nainen juoksi kylään ja kertoi, että tuolla on ihminen, joka on revitellyt mun syntini kaikkien eteen. Kertonut kaiken, mitä minä olen tehnyt, koska Jeesuksessa ei ole häpeää. Mä rukoilen sulle ilmestystä tästä, että Jeesuksessa sulla ei ole häpeää. Sussa itsessäsi ei ole mitään hävettävää, etkä sä häpeä Jeesuksen nimeä missään tilanteessa. Herra sanoi mulle, että joka hänet tuntee, ei voi hävetä häntä. Ei voi hävetä, koska se ei mahdu siihen sun ylösnouseeseen henkiruumiiseen, joka sinua ohjaa. Ei mahdu häpeänkään käsite. Sä et häpeä itseäsi, et toisiasi. Synnit ei aiheuta häpeää. Ja sä pystyt nousemaan niiden yläpuolelle ja kertomaan, että Jeesus on sut vapauttanut tällaisesta ja tällaisesta. Jeesus on sellainen persona, että jos sä oot koko päiväisessä hengellisessä palvelutyössä, niin sä et ota Jeesuksen persoonasta lomaa. Älä pidä Jeesusta samana kuin sun palvelutyö. Älä sotke niitä toisiinsa. Israelinkin kansa eteni, välillä he leiriytyi. Välillä he eteni, kun meitä henki liikuttaa,
Välillä voi olla, että ei tapahdu oikein mitään. On ehkä aika katsoa häneen, olla pysähtyneenä, antaa tilaa kasvulle. Välillä toimii niin, että rytisee. Mutta pidä huoli, että sun Jeesus-suhde on koko ajan, että hän on sulle rakas. Vaikka välillä tuntuisi, että mä en tunne mitään, mä en näe mitään, mutta hän rakastaa sinua. Välillä täytyy pysähtyä. Yleensä se on liha, mikä siinä kärvistelee, kun pitää pysähtyä. Yleensä se on myös liha, mikä kärvistelee, kun Jeesus sanoo, että sä menet tonne. Ja sä katsot, että tonne. Okei. Siinä on lihan kuoleman vaiheita. Jeesus on tie isän luokse. Hän on totuus. Uskonnollisuus ei ole totuuden henki. Jeesus on sana, persona, joka erottaa sun hengen ja sielun. Jeesus kertoo sulle, että tämä on mun tyttö. Tämä on mun poika. Tätä me yhdessä vahvistetaan. Sä voit unohtaa sen syyllisyyden, se on sun sielussa. Sun sielu saa parantua, se saa eheytyä, se saa muuttua myös ja linjautua siihen henkeen. Jeesus ei ole sinua tuomitsemassa. Hän on antamassa sulle mahdollisuuden elää yltäkylläistä elämää. Se ei ole vasta siellä taivaassa, kun se on nyt, että sinusta näkyy Jeesuksen elämä ja yltäkylläisyys. Filippiläiskirja sanoo, sillä elämä on minulle Kristus ja kuolema on minulle voitto. Sun lihan kuolema on sulle voitto. Tuntu miltä tuntu. Rohkaiskoon tää sinua. Elämä on sulle Kristus. Elämä siellä hengessä, se on Kristus. Ja kaikki, missä sä oot lihassa kuollut. Kaikki, missä sä oot maksanut hintaa toisen ihmisen nousemiseksi. Kaikki, missä sä oot antanut hengen voimassa anteeksi. Kaikki se on sulle elämä. Sä et ole elämässä täällä itseäsi ja sitä sun lihaasi varten, vaan sä oot elämässä sitä varten, että Jeesuksen henki tulee susta esiin. Ja Jeesus kuoli ihmisen puolesta. Hän aiheuttaa sen, että sinäkin maksat hintaa toisen ihmisen kasvun puolesta. Mutta sen aiheuttaa vain hän. Sä et voi teeskennellä sitä rakkautta. Sun oma rakkaus loppuu hyvin lyhyen. Se on Jeesuksen rakkaus. Koska elämä on Kristus. Se on Jeesus. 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 Ja me pyydetään ilmestystä siitä, että me ymmärretään, kuka meidän puolesta on kuollut. Että me saadaan hengen ilmestys siitä, että en enää elä minä. Ei enää se vanha, vaan nyt elää Kristus minussa. Kaiken, mitä mä elän täällä fyysisessä, mä elän uskossa, mikä on hengessä. Ja mä menen, minne Herra lähettää. Minne sinä, Jeesus, menet, sinne minä menen. Isä, mä rukoilen jokaisen kuulijan puolesta, niin täällä kuin jossain lähetyksissä. Isä, että he löytävät intiimin suhteen sinuun. Herra, että sun henkesi kasvattaa Kristuksen täysi-ikäisyyteen. Kuljettaa sinne, mitä järki ei ymmärrä. Täyttää sen tehtävän jokaisessa sun rakkaassa luomuksessa. Koska vain sinä voit täyttää sun kutsusi meissä. Sä olet meidät suunnitellut aikojen alusta. Sä olet odottanut, että me synnytään tänne. Sä olet odottanut, että me synnytään uudesti. Että meidän henki kasvaa. Ja Herra, että me saadaan olla astioita jaloa käyttöä varten. Mä murran kaiken epäuskon sun elämästä niin, että etkö sinä muka pystyisi. Koska ei ole kyse sinusta. Vaan on kyse kaikki valtiasta Jumalasta. Jumalasta, joka on luonut sinut jokaista solua myöten. Jumalasta, joka päättää meidän syntymän ja kuoleman. Isä, me kiitetään siitä, että me saadaan antaa tässä hetkessä koko meidän elämä sun käyttöön ja sun käsiin. Isä, mä kiitän sun rakkaudesta Jeesuksen nimessä. Amen.
Pautsi sentään, halleluja, olipa mahtava puhe. Tuliko selväksi nyt? Jeesus on sun lunastajasi. Ei ole epäilystäkään. Mutta miten sä pääset siihen sitten? Tässä on hyvä kirja siihen. Yliluonnollinen muuttuminen. Sä tarvit tämän kirjan. Meidät luotiin heijastamaan taivaallisen isämme sydäntä. Ja Jumala on tälläkin hetkellä valmis muuttamaan sydämemme hänen sydämensä kaltaiseksi yliluonnollisen muuttumisen kautta. Lue, tutustu, todella hyvä, voimakas kirja. Et pysty yhdellä kertaa lukemalla lukea tätä kirjaa. On todella sellainen vaikuttava, muuttava kirja. Ja sen kun olet lukenut, niin sitten luet seuraavaksi Voiman valtakunta. Sä luet on yliluonnollisen muuttuminen, sä tiedät, miten Voiman valtakuntaan päästään sisälle. Kuinka osoittaa sitä tässä ja nyt? Valtakunnalla on kaikki, eli kuningaskunnalla on kaikki, mitä tarvitsemme. Vanhurskautta, paranemista, eheytymistä, menestystä ja iloa. Kirja Voiman valtakunta osoittaa ja neuvoo sinua, kuinka astua Jumalan valtakuntaan, saada ne hyödyt ja levittää sen herruutta kaikkialle. Mä oon luettu nämä kirjat ja tehty opetuksia näistä ja käsitelty omaa elämäämme näiden kirjojen kautta ja käyty näissä Miamissa Maldonadon kokouksissa monia useita kertoja. Se on ollut todella muuttavaa, voimaannuttavaa elämää, mitä me ollaan sieltä saatu, mitä on saatu näiden kirjojen kautta, tämän sanoman kautta, selkeyttänyt elämää. Ja vahvistanut myös Kristuksen tuntemista, kuinka laaja-alainen hän on, niin kuin tuossa Terhin opetuksessa, niin se oli selkeä puhe. Kiitos Terhi, hieno, upea puhe. Vautsi sentään. Tuosta kohta, meni vähän tuosta kohtaa, mutta kun mä istuin tästä, niin meni läpi. Joo. Toinen korintolaiskirje 8.12 sanoo, että jos on alttiutta antamiseen, sillä on arvoa sen mukaan, mitä omistaa, ei sen mukaan, mitä ei omista. Eli sä voit antaa sen mukaan, mitä omistat, ja se alttius taas tekee tehtävänsä sitten siinä työssä, mihin sä sen panoksesi laitat. Kuka runsaasti kylvää, niin siunauksia voi tulla muillekin. Että jos me annetaan ihan vähän, niin sitten ei välttämättä liikennekään enää muille. Se menee johonkin kuluihin. Mutta kun sä siunaat runsaasti, niin se tuotto menee niin kuin muiden käyttöön. Ja sieltä tulee kiitos niiltä ihmisiltä, ketä se uhri koskettaa. Ja se kiitos tulee Jumalalle. Jumala hoitaa sun asioita sitten sen mukaan. Jumalan armo vaikuttaa sen, että voi olla siunaamassa muita. Se tarkoittaa myös niin kuin maallista olosuhteiden muuttumista, olemista. Erilaisissa tarpeista riippumatta, niin sulla on kuitenkin asiat, voi olla hyvin. Vaikka sulla on minkälaisia tarpeita, niin Jumala voi viedä asiat niin, että ne vaan kaikki järjestyy. Hän on se, kuka lisää ne resurssit siihen antamiseen ja tekemiseen ja ynnä muuhun. Se näkyy myös, kun sä oot iloinen antaja, niin se näkyy myös siinä ympäristössä, missä sä elät ja toimit ja palvelet. Se vaikuttaa myös, että sun on helpompi liikkua niissä talenteissa, mitä sulla on, mitä Jumala on sinuun asettanut ja antanut. Sä tiedät, että mä oon iloinen antaja, mä oon valmis palvelemaan, mä oon valmis tekemään asioita, niin sun sydän on niin kuin valmis sinne Jumalan puoleen ja niiden ihmisten puoleen, ketä se mahdollisesti siunaa. Et sä et koskaan tiedä, kun sä menet taivaaseen, että mistä päin maailmaa joku ihminen tulee sanoa, että kiitos, että sä annoit siihen työhön, että mä sain pelastua sen työn kautta. Me tehdään tässäkin talossa ruokajakelua ja täällä on ihmisiä 20-35 joka tiistaa kuuntelemassa evankeliumin sanomaa, rakkauden sanomaa Jeesuksesta.
Ja ihmiset tulee tänne 15-20 minuuttia ennen jo istumaan, että koska se alkaa. Ja ne istuu, kuuntelee innokkaasti ja, ai nytkö se loppuu? Joo, nyt on ruoanjako, alkaa tästä. Niin minusta se on valtavaa ihme. Meitä oli marraskuussa, odotettiin, meitä oli 5 henkeä täällä. 2 meistä oli vielä omia porukkaa. Muut oli tullut tuolta kyliltä. Nyt on 100 ihmistä saa kuukaudessa ruokaa suunnilleen täältä. Ja hyviä annoksia, meillä on lounaat täällä joka tiistai. Halleluja. Se menee hyvin tarkoituksiin antamasi uhri. Tiedätkö muuten, että se suhde Jeesukseen, mitä Terhi äsken tässä puhui, minulle tuli tämä kohta hyvin vahvasti myös mieleen, että se suhde Jeesukseen, minkälainen suhde sulla on Jeesukseen, se vaikuttaa myös sun antamiseen. Kun sä rakastat Jeesusta, sulla on lämmin suhde, niin sä laitat itsesi likoa ja sitä, mitä sinulla on. Monet antaa työpanoksensa, tekee vapaaehtoistyötä. Kuka tekee milläkin tavoin, tuo jotain tarvikkeita, ostaa jotain tarvikkeita, kuka tekee milläkin. Jokaisella on oma tyyli. Herra voi puhua sun sydämelle, mikä sulle käy parhaiten. Et se on myös parasta ylistystä, mitä, no ehkä nyt Andreaksen ylistyksen jälkeen, mutta no mutta että se on Jumalaa kohtaan niin kuin parasta ylistystä se, että me annetaan, koska Jeesus, Jumala antoi ainokaisen poikansa meidän puolestamme. Niin me ylistetään myös antamisella siitä. Tuutko Andreas soita tuossa, niin kerätään kolehti tähän työhön ja